Joo, eli karismasta oltiin puhumassa. Niin siinä on vähän sama juttu kuin mitä Jussi Mäntylä on opettanut noista foorumeista. Että jos sinne ei tule ketään, niin sitten sinne ei tule ketään. Jos sinne tulee porukkaa, niin sitten sinne tulee lisää porukkaa, koska ne muut näkee, että siellä on porukkaa. Niin tossakin on sama, että jo pelkästään se, että jos sä alat puhumaan tälle isosti ja resonoivasti, niin sulle tulee hyvä olo. Ja sitten koska sulle tulee hyvä olo, niin sä puhut entistä isommin ja resonoivemmin. Ja sitten sä alat myös, sun koko fysiologia muuttuu niin, että sä alat, kaikki ilmeet ja eleet on semmoisia isoja ja karismaattisia, mistä sulle taas tulee entistä isompi ja karismaattisempi olo. Ja sitten jos sä oot vielä yleisö edessä, niin sitten siinä taas tulee yksi kaikuvaikutus, yksi kerrannaisvaikutus vielä lisää, koska sä näet niiden ilmeistä, miten ne pitää sua karismaattisena ja miten ne reagoi suhun, ja se taas kasvaa. Mutta se pitää aloittaa jostain. Ja tosiaan äänifysiologia, just se, että alat niinku käyttää sitä. Sitä voi aluksi ajatella vaikka tekniikkana, mutta se, mihin se sitten seuraavaksi menee, on se, että sä alat tämmöisen niin kuin tekniikkaboosterin lisäksi käyttää sitä, just niin kuin puhuttiin edellisellä videolla, niin sä alat käyttää sitä myös kompassina, että sä alat fiilistellä, että mitä on ne tilanteet, missä sun tekee mieli boostata itse, koska se on kuitenkin ihan samalla kuin joku leuvanveto, niin se on tavallaan semmoinen niin kuin lihas, no hyvin konkreettisesti, sun pitää niin kuin fyysisesti ja sitten ehkä mielessäkin niin kuin sen pystyy tekemään, jos sitä harjoittelee, niin sä pystyt saamaan itse tosi kovin fiiliksi niin kuin missä tilanteessa tahansa, mutta sä huomaat pidemmän päälle, että ei se oikeastaan huvita. Mutta sama juttu treenissäkin, niin voi hakea, sä huomaat, että joissain tilanteissa, jos on vaikka 10 tyttöä katsomassa, kun sä vedät leukoja, niin sä saat 2 enemmän. Niin sit voi, okei, tietysti sitä voi käyttää kikkana, että homma ne tytöt siihen, kun pitää hypätä voltti sieltä 10 tai jotain. Mutta sitä voi käyttää myös silleen, sitä voi käyttää myös indikaattorina, että okei, että mitäs ne on ne tilanteet, missä mä saan 2 leukaa enemmän, että pitäisikö mun enemmän hakeutua niihin. Niin silloinhan mä eläisin itsestään jo isompaa elämää. Ehkä se on se elämä, mitä mun olisi tarkoituskin elää. Että ehkä se on, niin kuin, ehkä se on myös kartta mulle tietyllä lailla. Niin sitten, no jos ei puhuta leuvanvedosta eikä kympistä hyppäämisestä, vaan nimenomaan just siitä, että missä mun tekee mieli puhuu isosti. Niin no ensinnäkin sellaisten ihmisten seurassa, jotka ei siitä säikähä. Ja itse asiassa sellaisten ihmisten seurassa, joiden aika on niin arvokasta, että jos mä rupesin jotain mumiseen, niin ne sanois, että hei, ei meillä ole aikaa kuunnella tuollaista. Että sano, jos sulla on jotain sanottavaa. Ja sano se, pistä siihen. Jos sä käytät 30 minuuttia meidän aikaa niin kun sun puheenvuoroon, niin pistä siihen niin paljon energiaa kuin sä saat, koska niitä aika on niin arvokasta. Ja kun sä alat tehdä näin, niin se on just se positiivinen kierre. Että mitä isommin ja rohkeammin sä puhut, niin sitä enemmän ne ihmiset alkaa viihtyä sun seurassa, ja sitä vähemmän sulla on itse asiassa enää aikaakaan niille tyypeille, jotka säikähtää siitä sun isoudesta. Ja en mä tiedä, siis sä voit katsoa mun videoita vuoden takaa tai parin takaa tai kolmen takaa, niin sä näet, että mä en ole syntynyt semmoisena, joka puhuu isosti. Vaan mä oon aloittanut sen vaan siitä, että mä oon ruvennut sitä tekemään. Mulla on ollut siihen isot syyt. Mä oon halunnut pistää koko Suomen foodelle, kun mä oon tiennyt, miten täältä poistetaan helposti lopullisesti kaikki terveysongelmat. Niin mulla on ollut siihen iso syy. Sitten kun mä oon lähtenyt sitä tekemään, niin sitten siinä on tullut se positiivinen kierre. Ja totta kai se on kaikessa, niin kuin laulussakin, kun sen aloittaa, niin se on, jos sä rupeat vaikka laulaan kovaa ja korkealta, niin aluksihan se on tosi hirveä tuota, mutta siitä se sitten niin kuin hioutuu, kun sitä tekee. Se hioutuu, se taito kehittyy, ja sitten siihen tulee koko ajan enemmän, niin kuin englanniksi sanotaan, semmoista subtle, eli niin kuin hienovaraisia nyansseja koko ajan lisää. Ja se on se, mihin myös tämä kaikkein tärkein, tämä koko game, siis eli se, että kun sä menet jonkin tärkeisen tilanteeseen, mä en puhu nyt harrastuksista, niin kuin leuvanvedosta tai kympistä hyppäämisestä tai laulusta, vaan tästä koko jutusta, sun koko fysiologian hallinnasta, kun sä teet jotain tärkeää, niin kuin kirjoita tai puhu tai mastermindaa tai ideoita tai mitä, jotain tällaista, mikä oikeasti liittyy johonkin, missä luodaan lisäarvoa tähän maailmaan, ihan konkreettista, missä muuttaa ihmisten elämiä ja tehdään isoja asioita. Niin kun sä lähdet siinä sitä treenaa, niin siinäkin voi olla, että jos sä nyt katsot tämän videon ja sitten sä meet, soitat jollekin, päätät, että okei, nyt mulla on tämä tekniikka, nyt mä soitan sille kovalle tyypille, jolle mä en uskaltanut soittaa, ja sitten soitat, sit sä vaan huudat, hei laa! Niin se on vähän sama kuin just, että sä menet karaokeen ja sit sä, että joo, ollaan käsikin vetää tunteella, niin se on, sä vedät jo paljon paljon paremmin, mutta se ei ole vielä sama kuin sit, kun sä oot 3 vuotta laulanut. Mutta se on se, mistä se lähtee liikkeelle. Ja se, mihin se menee seuraavaksi, niin se menee koko ajan enemmän ja enemmän just siihen, että sä alat fiilistellä, että missä se tulee aidosti se inspiraatio. Ja sä huomaat myös sen, että silloin kun siihen, tavallaan siihen tekniikkaan, siihen, että niin mun tekniikka, mä voin pistää niin itteni ihan huippufiiliksi tälle vaan niin fysiologialle. Ja ollaan niin tosi tarkkana, tosi skarppina ja tosi niin liekässä ja niin ihan super energeettinen ja karismaattinen. No, tämä on tekniikkaa. Mutta sitten jos siihen yhdistää vielä sen
aidon inspiraation, että se tuleeko sitä aika itsestään. Niin silloin se ensinnäkin se menee ihan eri tasolle, sitten mä saatan näyttää ihan hullulta. Muuten ihmiset mun ympärilläkin on siinä tilanteessa aika hulluja. Ja me ollaan varmaan vedetty jotain kaakaosia alle. Ja siinä tulee semmoinen juttu, että ensinnäkin se on tosi hieno, kun sä opit hallitsemaan sitä. Niin kuin mäkin pystyn nyt, sä puoli minuuttisesti saatte katsoa, että toi on hullu, mutta nyt mä pystyn ottamaan taas ihan iisisti. Ja mä en ole vielä hirveän hyvä siinä, mutta mä koko ajan kehityn, että mä pystyn ihan 10 sekunnissa muuttaa mun statein ihan totaalisesti. Ja se on tosi hauskaa, mitä enemmän sitä pystyy tekemään. Mutta tosiaan se on homma, että silloin kun siinä on se aito inspiraatio mukana, se tilanne oikeasti inspiroi sua, tai se biisi oikeasti inspiroi tai jotain, niin silloin sä et välttämättä tajua sitä siinä laulassa. Siis jos katsot jälkeenpäin videolta, niin sä täytät teknisesti sellaisia juttuja, mitä sä et tiennyt, että sä pystyt tekemään. Ja se tarkkuus oli ihan eri luokkaa, ja teit tosi nopeita juttuja. Ja niin sama juttu tässä koko tässä niin kuin olennaisemmassa gameissa, vaikka business gameissa, jos sitä haluaa niin sanoa. Niin siinäkin mitä enemmän menee sellaisiin paikkoihin, niin mitä enemmän siinä on aitoa inspiraatio, niin että se, mitähän se sanoisi, eli kun joskus näkee sellaisia tyyppejä, joilla on joku tekniikka, mutta ei paljon muuta, ja sitten taas monesti, esimerkiksi laulussakin, niin joku tyyppi voi laulaa aika hiljaakin, mutta se laulaa sen biisin aidosti, tai esimerkiksi joku voi olla vaikka 2 luennoitsijaa, ja voi olla, että toinen vetää niin kuin tosi hyvällä Anthony Robbins -tekniikalla ja liekillä ja noin, ja hyppyttää yleisöä ja kaikkea. Ja sitten toinen tulee sinne, se voi olla vaikka kokemattomampi, sillä ei välttämättä ole sellaista tekniikkaa edes, mutta se puhuu aidosti, se puhuu sellaista asiasta, mistä se haluaa puhua. Ja that makes all the difference in the world. Ja se saattaa olla hienompi esitys. Tai just, että karaoke, se joku tyyppi, jolla ei välttämättä tekniikkaa, eikä edes niin kuin isoa voimaa siinä laulussa, mutta se on selvästi sille tärkeä biisi, niin sitä todellakin jaksaa kuunnella paljon enemmän kuin jotain. Mutta mitä enemmän sitä vie siihen suuntaan. Mutta sitten se kaikista ydintasolla on se, minkä mä uskon, että voi oppia. Mä tänään mä pystyin tekemään sen siinä karaokessa. Että mä pystyin, niinku, miten se sanot suomeksi, niinku inspiration by will. Että mä sen pystyi siinä kesken biisin vaan päättämään, että nyt mä otan sitä inspiraatiota lisää sieltä. Ja mun mielestä nämä on semmoisia esoteerisiä, eteerisiä, häröjä, energiajuttuja. Niiden kanssa kun rupeaa pelaamaan, niin se on ihan samalla kuin mikä tahansa muukin asia. Niin mitä diipimmälle leveli siinä menee, niin damn. Siis, että voi olla, että siinä joutuu omaa uskomusjärjestelmääkin muuttamaan. Siinä kannattaa tiedostaa, mitä sun uskomukset on tällä hetkellä, mistä ne tulee, ja tiedostaa, että niitä voi muuttaa. Sä voit kokeilla erilaisia uskomuksia ja huomata, että tämmöinen maailmankuva toimii paremmin. Ja sitten sä voit ajatella sen semmoisena energiana, mitä sä kannat. Ihan niin kuin sä olisit joku jedi tai jotain. Ja sitten sulla on tässä näitä energioita, ja sitten sä kanavoit niitä, ja sä otat tuolta tällaista, sä kutsut itseäsi sellaista inspiraatioenergiaa, ja sitten kutsut sen sieltä, ja sitten sä oot siinä tilanteessa, I want to let it. Mutta joo, mä en pysty sitä tekemään tässä tilanteessa, mutta mä aion treenata. Se on se pääpointti. Ja tämän videon tarkoituksena on se, että säkin rupeat miettimään näitä asioita. Sä rupeat niin kuin näkemään itse semmoisena, niin kuin, jos halutaan mennä ihan häröimmälle levelle, niin sä rupeat näkemään itse semmoisena, niin kuin semmoisena energiaolentona, jonka polttoaineena on inspiraatio. Ja se on se, mun mielestä se on se korkein taso, mitä mä tiedän tähän asti. Siis ihan niin kuin kokemusperäisesti. Että mä käytän sellaisia erilaisia energioita, mä ohjaan niitä, kanavon niitä, mä oon niiden kanavana. Ja mä teen sellaisia asioita, missä se hyvä toteutuu mun kautta ja se energia haluaa jotenkin tulla ja toimia. Ja sit mä pystyn, mitä enemmän mä toimin niissä tilanteissa ja toimin sen kanavana, niin sitä paremmaksi siinäkin kehittyy ja sitä paremmin oppii tunnistaa. Ja sitten lopulta voi mennä tosi semmoiseksi hienosäädöksi. Tiedät tasan tarkkaan, että mihin se energia haluaa sua viedä. Ja nyt mennään jo tosi häröosastolle, mutta niin se on kaikessa, että mitä pidemmälle mennään, niin sitä häröimmäksi menee niin kuin aloittelijan näkökulmasta. Jos sä et ikinä miettinyt tällaisia asioita, niin silloin sä et ole edes aloittelija vielä näissä. Eli ei kannata heti sanoa sille, että toi kuulostaa tosi häröltä. Totta kai, jos sä menisit puhumaan vaikka ydinfysiikasta jonkun David Deutschin kanssa, joku kvanttifysiikan kova äijä, niin sä menisit seuraavan päivänä tiedefoorumille kirjoittaa, että se oli hullu ja huuha tyyppi, koska se puhuu sellaista kieltä, mitä sä et ymmärrä. Tai se puhuu sellaista jutuista, mitä sä et vielä osaa. Mutta sit ne muut sanoo sieltä, että hei, mut sehän on se tieteen kovin äijä. Mutta se on sama juttu kaikessa, että asiat ymmärtää vasta sisältäpäin. Mitä enemmän sä lähdet testailemaan näitä asioita, niin sitä häröimpi maailma sulle avautuu. Sen voin sanoa. Ihmeellisiä asioita.